Eli tänään pelataan Brawl Starsia. Tässä videolla niin mennään rankattua pelaamaan. Jos haluat, mä oon YouTube-kanavalla, niin jos haluat kutsua mua Brawl-kavereihin, niin mä suostun ihan millä vaan tavalla. Mä oon niin hyvä tässä, eli kannattaa pyytää. Ja jos sä haluat tulla YouTube-kanavalle ja sun äiti ei suostu siihen, niin kommentoi tänne alas, että jos sä haluat pyytää mua kavereihin ja oot pyytänyt, niin mä aion suostua. Ja please, kommentoi. Ja mä en suostu ennen kuin sä likeet ja tilaat mun kanavan. Ja sun pitää katsoa paljon mun videoita, koska sit mä voin vaan suostua. Niin kannattaa tehdä se nyt. Mä otan, että teette sen. Hyvä. Kiitos paljon. Nyt mennään pelaamaan. Jalokivikroppaus, ei, mä en oo valmis. Ja totta, mulla on surge, niin kannattaa pyytää mua kavereihin, koska mulla on legendaarinen rämäpää. Okei, Gods Spike, ja se on hyvä juttu, koska meilläkin on joku legendaarinen ja sit minäkin olen legendaarinen, mutta niillä on 2 legendaarista myös. Sitten yksi ei ole meillä legendaarinen eikä niillä. Niin, eikä meillä. Niin, eikä meillä. Niillä ja meillä ei ole yksi legendaarinen, muut on meillä ja niillä. Eli jos kuulitte, niin kuunnelkaa nyt. Jos ette kuunnellut, niin kuunnelkaa nyt. Eli kommentoi alas ja tykkää videosta ja tilaa mun kanavia ja katso paljon mun videoita, niin voin suostua sun kaveripyyntöön. Jee, nyt me voitetaan, ei vitsi. Nyt me voitetaan. Jee, nyt me voitetaan, ei vitsi. Ei, nyt me hävitään tää. Ehkä hävitään. Kommentoi alas, että voitetaanko tää vai ei. Nyt. Nyt. Noniin, hyvä. Ei nyt hävitä. Kommentoi nyt alas, että hävitäänkö vai voitetaan. Toivottavasti kommentoitte, että me voitetaan. Jee, siniset on joholla. Lukivurlet. Jee, me voitetaan, nyt älä kuole. Kannattaa likeä ja tilata. Like. Tykkää tästä videosta, niin me tehdään lisää hyviä videoita ja tilaa mun kanava ja katso näitä mun videoita paljon, niin me tehdään lisää videoita. Tee ne sitten. Sitten kun sä oot kattonut tämän videon, koska muuten mä en tee näitä lisää. Ehkä. Toivottavasti te sanotte, että joo. Älkää sanotko rumasti, koska mä en tykkää semmosesta. Ja joo.
Niin. Frankie tappaa kaikki täällä. Frankie tappaa kaikki täällä. Frankie tappaa kaikki täällä. Frankie tappaa kaikki täällä. Frankie tappaa täällä kaikki. Frankie tappaa täällä kaikki. Ei tapa. Jos tappais. Olisi tosi kiva, jos mä tappaisin täällä oikeasti kaikki. Eli siis, jos näette, niin mä oon tää RK6, niin kannattaa pyytää mua sitten. Niin mun nimi on RK6 isoilla kirjaimilla. No, te taidatte nähdä sen kyllä jo. Ennen kuin mä edes sanoin. Ei. Me tullaan hävittää. Ei tulla, jos me saadaan vielä 2 tähteä. Jotka me saadaan noilta. Ei, nyt me hävitään tää. Ottelu päättyi. Ei, me hävittiin. Mekin me moitettiin, mutta silti hävittiin. Arvatkaa mitä mä haluun. Mä haluun. Nää krediitit. Ei taidu toinen tyyppi. Menee pelaa kolmikkoselkkausta. Karli. Ei! Mä en mennyt kolmikkoselkkausta.